Tervetuloa Pelkkää kolinaa podcastin tokaan jakson. Tänäänkin minulla on juontaja parinani Mikko. Ja meillä on vieraana Kisu. Hyvää iltaa. Pelkkää kolinaa podcast. Mitäs kuuluu? No, tosi hyvä. Nukuin tosi pitkät yöunet viime yönä. Oltiin eilen skeittaa ja sitten oltiin vielä kaveri tekee videoharrastusta YouTubessa, niin oltiin istuin iltaan ja sitten mä tein vielä noin makaronlaatikot joskus aamu yöstä itekseen mun asunnolla ja nukuin tänään jonnekin 2 asti päivällä. Oho. Eikö se ole aika hasarilla tehdä 2 aikaa yöllä makaronlaatikko, jos saa sammahtaa ja sitten uuni jää päälle? Niin. On, pitää olla kaikki laastarit lähellä, että jos sitä sipulia leikkaa tai jotain, niin aivan. Sitten ettei. Joo. Tää oli nyt lihaversio. Missä sä kävit skeittaa? Tuolla urheilupuisto metropysäkillä Espoossa, siellä on se skeittiparkkipaikka. Eli siellä on alimmassa kerroksessa porukka käy skeittaa talvella, kun nyt ai on niin, ollut hallit K3. kiinni. K3-kerroksessa joo, okay. Nimenomaan. Se on K3. Mutta kaikkihan tietää, että se ei ole oikein K3. Tehän tietää, että K3 oli Tikkurilassa. Niin se oli. Skeittihalli, missä järjestettiin myös SM-kisat vuonna 1990, niin, kunnes nyrkkeilijät halusi vallata sen koko hallin. Mä muistan muuten. Mutta GB on vallannut sen. No Arto. Arto Saari voittaa. No mitä Arto ei voittaisi? Niin. Metsi oli siellä junnusarjassa silloin. Muistan, meni johonkin kaaren päälle. Siellä oli semmoinen quarter vanerinen kaari kulmassa, mistä otettiin vauhtia. Mutta sitten se heilu vähän silleen, että se oli jotenkin rakennettu vähän silleen, että se niinku huoju, kun meni sinne hyllylle. En mä tiedä, junnuna jäi jotain tollasta vaan mieleen. Se oli kyllä mut siisti, sataa siellä, en mä se muista. Se oli tosi pieni se halli ja siellä oli ihan hyvä mini kyllä. Joo, siellä oli vielä minilampi SM-kisat. Niin ja Toma oli rakentanut. Joo, ja se oli se Desa-päättäri. En mä muista sitä numeroa, mä muistan, että se pysähtyi niinku ihan päättärillä ja se halli oli siinä ja sinne kesti joku 50 minsaa mennä Helsingistä. Ja Häivällä Joni oli vielä tuomari, edes mennyt Joni Häivällä, oli tuomaristossa. No hoho. Se oli siistiä. Mä tulin kolmanneksi minilampis. Jussi Kärä Korhonen taas voittaa ja Juho Liesmäki tuli kipsikädessä toiseksi. Oho. Mä tein kaikkeni, mutta silti, mutta oli kyllä siisti. Niin oliko se mikä tuli TV-stäkin, että siellä oli juonnettu sit se Axel Stoll, Tail Stoll, semmoiset juonnut siinä minilampis. Sitten Puupposta haastateltiin, mitä sitten vapaa-aikana? Tietokonehommia. Mutta haba. Oli kyllä siistiä aikaa sekin. SM:n legenda. Vieläkin tietokone hommia. Mutta sä olit siis K3 skeittaa. Joo, silleen ihan just niinku kerkes käydä siellä varmaan. En tainnut vielä silloin asua Helsingissä, että tuliko sit käytyä sukulaisten luona ja että pääs kunnon halliin. Silloin asuin Mikkelissä vielä äidin luona. Silloin ei ollut noita maakunnissa oikein mitään skeittihalleja. Se oli niin uusi juttu. Helsinkiin sitten sen niinku perässä piti tulla, jos halusi skeitata silloin. Okei, niin sä oot Mikkelistä kotoisin. Sen takia sulla on aika paljon Mikkelin hallilta tai matskua. On, no siis joo, mä oon niinku papereen syntynyt Mäntyharjulla, mutta Mikkelissä käytännössä asunut lapsuuden ja okay. Sitten sinne piti tehdä niitä, piti itse alkaa rakentaa niitä skeittihallia. Me ei digattu sit niissä parkkihalleissa vetää ja niistä tuli silloinkin vartijat häätämään ja sitten piti saada joku sisäpaikka. No, Suomessa varmaan kaikki lajit on silleen, että tehdään ulkokausi ja sisäkausi, niin kuin oli se sitten foodis tai mikä tahansa tolleen. Mäntyharjulla oli aika lähellä juna-asemaa, niin siinä oli skeittihalli. Siinä on nykyään kirppis siinä samassa rakennuksessa. Ai Mäntyharjulla? Niin. Siellä oli joskus skeittihalli siinä. Edes mennyt isäni, niin se oli Uudemman kuljettajassa, kun ajoi rekkaa, niin niillä oli mökkipaikka Pertumalla. Sitten käytiin Mäntyharjulla aika paljon, niin siellä oli semmoinen. Ja
Ja Kujalan Pasi, joka on tehnyt mun ekat tanskat, niin sekin skeittasi, niilläkin oli mökki. Siinä oli semmoinen... Pertumaa kanssa. Siinä oli pikku halli. Racing. Vai niin, minä vuonna tää oli suunnilleen? Jotain ysärin, ihan ysärin alkuun. Alkua, okei. Okay. Sitten se on joku jätkä, niin se teki nose grabi plantista airwalkkeen ulos. Me katsottiin ihan ihmeessä joku paikallinen, mistä se on oppinut. Just. Se on saanut jonkun video, VHS-video, mitä kukaan muu ei ollut vielä saanut. Joo, ja sitten kun siinä on se pääkatu, mikä menee sen koko keskustan läpi, niin siellä oli minirampi yhdellä pihalla. No, sepä on ollut sitten niinku tiukka skene. On siellä jotain. Sä oot siis Mikkelistä. No, siis niin, mä oon niinku 0-1-vuotiaana muuttanut Mäntyharjo Täidikaan Mikkeliin. Siellä sitten asunut vuoteen 2005 asti, kunnes muutin Helsinkiin skeittausta varten, että Helsinki oli silloin ainut kaupunki, missä oli eniten katuspotteja, sopivaa arkkitehtuurin skeittauksia. Sitten kaikki tavallaan aina ajattelee, että vähintään Helsinkiin pitää mennä, sitten, jos haluaa skeitata Suomessa. Niin, ennen moni lumilautailijakin on tullut tänne. Niin, mutta joo, kyllä. No mitä sä, sit sä päädyit Happy Hourille? Joo, eli mä siis itse asiassa pääsin tonne Kontula skeittihallille töihin vuonna 2005 ja sitten mä aloin semmoiseksi stadin duunareksi siinä, että mä olin kaupungilla hommissa ja sit mä tutustuin siellä porukkaan Happy Hourin omistajaa ja sitten siinä sitten pikkuhiljaa pääsin niinku mukaan, että se oli sitten eka tommonen niinku lautasponsori ikinä, että kykeni skeittaamaan, niin on pakko saada niitä lautoja ja olla sponsori tai olla varaa, niinku, kun niitä kuluu tietenkin. No mitäs sä? Ja se oli sitten tietenkin tosi paras juttu siihen aikaan, iso juttu, että sai sponsorin. No just oli kysymys, miten nuori mies on. Oliko ihan niin kuin, jes, että nyt tulee ilmasta tavallaan ja sit se... No siis, musta tuntuu, että mulla oli toi vaihe ollut vielä jo ennen häppäriä, että joskus oli toi Ponkeste Shopin sponssi ihan silloin vielä ennen täysikäisyyttä, niin silloin me oikein oltiin aika kiluissaan niistä kaikista välineistä ja tuntui, että vaihdettiin ja venksattiin niitä osia ja sit taas se sitten... No tavallaan piti kaikki testatakin, että mikä on sopiva skeitti itselle, mutta sitten se häppäriaikaa se oli jo vähän ehkä selkeämpi. Eli me ollaan oltu samassa tiimissä, kun ollaan oltu Ponkesin tiimissä. Niin, silloin on kluuvi aikaa. 2003 mä lähdin niin kuin Ponkesin tiimistä Tikarille. Joo, kyllä. Me ollaan sattumat varmaan joku kesäpari oltu samaan aikaan. Ja siis mä olin sitten tuossa TETissäkin, eli työelämään tutustumisessa, muun muassa Ponkesissa ja jossain kesätöissä jotain tuollaista. Sen lisäksi, että siitä nuorille hyviä kesätyöpaikkoja Ponkes. Joo, ja skeittikauppoihin TETtiin vaan. Se on ihan, siellä oppii myyntiin ja varaston puolella järjestelee tavaroita, niin ne on tärkeitä hommia nekin. Ehdottomasti. Eihän ne järjettömät ne varastot varmaan tämmöisillä suomalaisilla skeittikaupoilla on, mutta jonkun ne sekin pitää hoitaa kuitenkin. Mm, kyllä, alalla. Mä oon tehnyt muitakin sit hommia vanhemmiten tällä skeittialalla, että just tällä hetkellä olen työtön, mutta oon tehnyt esimerkiksi noita betonisia skeittipuistoja, olin semmoisella Suomen skeittibetonilla töissä ja silloin mä en taas skeitannut sitten, että silloin me vaan rakennettiin, se oli niin raskasta ja kokonaisvaltaista hommaa, ettei vaan jaksanut sen jälkeen enää skeitata. Niin sitten siinä meni ihan, että omistauduttiin niin kuin sille rakentamiselle. Ja sitten se taas, kun lopetin sen homman, niin sitten taas omistauduin skeittaamiselle itse niin kuin aktille ja tälleen. Ja mut niin se pitää yhtä asiaa kerralla. Niin se pitää mennäkin jo. Mä oon... Itse miettinyt sitä monta kertaa, että niin kuin, miten kenestä voi tulla pro-skeittari on se, että sille omistautuu täysin. Sulla ei
ei täyspäiväisesti. Ei muuta. Sulla ei voi olla mitään muuta kuin se. Yleensä kukaan ei ole menestynyt missään asiassa sille, jos on yrittänyt tehdä kahta asiaa samana päivänä. Niin. Kuulantyötä ja keihäänheitto, niin vähän sama asia, mutta silti, että se pärjää. Mutta me ihmettelen niitä 10 ottelijoita, miettikääpä sitä. Niitä pitää 10 eri lajia opetella. Multitasking. Mutta pärjääskö ne yksittäislajina vaikka keihäänheitossa? Ei. Eikö ne on kaikki sitten? Niin. Jokaisen 80% tai jotain missään, jos sitten 90-100. Sulla on nyt oma skedemerkki, Vision Skateboards. Joo, mä löysin ton omasta päästä. Mut sä oot ollut kisun Visions aina. Tai sit joo, siis se, niinku se tuli siitä, että mun yksi muusikkokaveri oli silleen, että onks nää taas jotain näitä kisun visioita. Eli sit skeittauksessa vähän niinku, että joku spotti tai plus yhdisty temppu tai miten näkee, sit se on niinku se visio, että mitä tehdään, vaikka videota saadaan yksi temppu kuvattua jossain. Okei, niin sitten siitä tuli se niinku visions, eli visioita, tai visiot skeittailee. Visiot on pantu töihin. Niin. Eli nyt sulla sä sponssaat ittees vähän niinku. No voi, siis mulla on rahoittaja, eli käytännössä se nyt mahdollisti aluksi sen, että mä sain valita meidän tehtaalta MDCN:ltä, niin mikä tehdas on siis Saksassa, ja sieltä sitten sai valita heidän niinku katalogista omilla mitoilla sopivan laudan, eli se oli se mun niinku mitä mä sain tästä niin kuin aluksi, että sain omilla mitoilla suunnitella sopivan laudan ja sitten mä aina jatkuvasti vedän sillä samalla ja vaihdan aina samanlaisen. Ja jatkumoa tietenkin suojellaan, että olisi mahdollista aina olla samanlainen väline vaihtaa. Niin se on aika tärkeää skeittaamisen. Tottua siihen. Ja se on yllättävän tärkeää. No se erottaa niin kuin amatöörin ammattilaisesta niin kuin niin yhtenä asiana. Se on yllättävän tärkeää se, että mikä se wheelbase on ja kuinka paljon siinä on teiliä ja nousse ja sen jälkeen ja mikä sen kikin kulma on. Ja sitten leveys 8.38 ja sitten sä hyppäät 8.5, niin sä et saakka yhtäkkiä mitään. Vaikka 8.38 ja 8.5, niin se on niin pieni se ero, mutta se voi olla, että sä et saa 8.5 mitään. Nimenomaan. Se voi olla myös sillä, että jos sulla on 8.25 ja sitten sä laitat 8.125, jos on vähän lyhempi wheelbase, niin se voi käyttäytyä vähän samalla tavalla. Niin. Joo, ja sitten ihan niin kuin siinä mielessä, että sen lisäksi, että itsellä on sopiva lauta, niin sitten haluaa, että myös voi muillekin sitten myydä sellaisia, että asiakkaalle taataan aina samanlainen, että meillä löytyy, koska Suomessa oli ennen semmoinen ongelma, että maahantuojat, nämä skeittikaupat sai Amerikasta tavaraa, mutta niille oli määrätty, minkälaisen valikoiman he saa. Eli sitten saa vaikka 3 tätä kokoa, 4 ja 5 tätä, niin ei ne ikinä riitä kuin 5 tyypille. Ja sitten aivan, jos yksi haluaisi jo, että se vetäisi 5 lautaa vaikka 5 kuukaudessa, että sillä olisi samanlainen, niin harrastajalla niin siitä putoaa kaikki totuttelu pois välistä. Niin se on vähän duunin jälkeen ikävä mennä, jos se joudut taas totuttelemaan 2 iltaa, menee hukkaan ja opettelee takaisin niitä vanhoja ja tottumaan eri shapeen, eri muotoon, eri kokoihin. Niin koitetaan päästä siitä nyt sitten pois vaikka Visionsin avulla ja saataisiin taattua semmoista jatkumoa. Niinpä. Joko harrastukseen tai ammatikseen tai miten kukakin ikinä pääsee tekemään. Niin dekit, missä on joku tietty leveys, niin niistä pysyy ne mitat samoin. Mm. Että pohjakuva saattaa vaihtua, mutta mitat pysyy samoin. Ne yhtäkkiä muutkaan silleen, niin tässä onkin. Niin, ettei joudu ole asiakkaalle silleen, että no nyt mulla ei olekaan mutta voisit sä totutella vaikka tähän, tai silleen, että semmoista asiakaspalvelua voi olla. Mutta just, että pohjakuva saattaa vaihtua, mutta mitat pysyy samoina ja valikoima siinä mielessä. Joo, no,
Näin mä sen niinku on itse kokenut parhaaksi ja muiltakin kokemuksista oppineena. Ja... Onko Vision Skateboard sillä tulossa mitään? Teillä ei ole mitään edellistä tiimiä? No siis saa... ei nimenomaan ole, että nyt me palataan tähän niinku Suomen todellisuuteen, että tota, jos toiminta on niinku millään tavalla kannattavaa tai ei. Että sitten tavallaan yksi rahoittaja voi niinku rahoittaa ehkä yhtä ammattilaisskeittaajaa, mikä niinku, siis tässä nimenomaan tässä mielessä, että tehdään niinku tämmöinen lautamallisto. Mutta sitten niinku, vähän pitäisi sit jotain lisää, mistä tulee taas lisää rahaa sisään, että voitaisiin ottaa enemmän. Tai sama rahoittaja voisi ottaa enemmän. Tietenkin kaikki toiminta kuuluu olla rahallisesti kannattavaa. Aivan. Koska ei se firmasta, joka rahoittaa, niin halua tappiolla tehdä. Ei tietenkään. Eri juttu sitten, jos tekee oma kustanteella, niin. Mutta tämä on niinku näin. Mutta oma kustannekin on aika monet tekee sitä nykyään, koska se on ilmeisen helppoa tehdä sillai, niinku, että jos mä haluaisin perustaa skeittifirmaa ja mulla on tonni rahaa, niin mä pystyn tekemään sen. Mm-hmm. No ensin mäkin tehnyt tuon, mutta mulla ei ollut tonnia rahaa. Silloin kun mä oon ollut nuori, eli kauan aikaa sitten, niin ei ollut mestoimista sai. No Strasserin sivulta sai tilattua plankkoja dekkejä, missä pystyy itse piirtämään grafiikan. Mutta ei silleen, kun nykypäivänä... No silloin ne on ollut ihan erilaisia, niin. Varmaan joka ikinen, minkä sä oot saanut käsiin. Ja kun nykypäivänä kuka tahansa voi tilata niin kuin... Jos mä haluaisin mun pojan poika piirtää kuvan, niin mä haluaisin siitä dekkeen, niin mä voin tilaa. Mutta ennen vanhaa ei voinut. Mm. Se otettiin aina se Santa Cruz tai Visioni, mikä sieltä... Se on just se kovuus, että silti on jatkanut. Ja sitten oli aikana, täytyy tehdä, kun sä sanot, että sä tarjoat... Ja passion. Sä tarjoat asiakkaalle semmoisen lautoja, mikä toimii. Järvisen Timo, kenestä mun on kiittäminen mun ekasta sponssista, koska hän ohjasi mut ponkesin äijien puheelle, niin se oli... Skate Systemsissä töissä ja sinne tuli pikkukaverit jo, että mä haluaisin tuon Nataksen deki. Niin arvatkaa mitä Timo sanoi, ei, sä otat tämän roskopin. Ja löi sen roskopin kymppituumasen siihen pöydälle, vaikka se kaveri olisi ollut 9,5 Nataks. Ei kun saatat tämän ja oli jo liimaamassa grippiä siihen. Sitten se kaveri vaan, no, jos sä niin sanot, niin silloin oli vähän eri meininki. Että... Pioneeri aika Suomi. Skeittauksessa. Mä muistan, kun mä kävin ostamaan mun eka dekin, niin se oli Skate System. Vuosi oli varmaan 91. Missä muuten Skate System sijaitsi, by the way? Se oli tossa niin, siinä ihan foorumin kyljessä. Eli tuossa joo, siellä toisella puolella. Niin, Helsingin Syrjankadun foorumi. Semmoinen pikku rappuset ylös. Niin mä menin sinne Vaijan kanssa. Ja sitten mä katsoin, että ei vittu, Armani on siellä sisällä. Arman Alizad, legenda. Arman Alizad, vittu. Sitten mä olisin, että no, en mä nyt kehtaa täältä valita mitään. Jätkä on just tästä Lapista tullut junnuna pääkaupunki. No ei, mä oon kuitenkin Espoossa syntynyt. Mutta... Ai jaa, okei, okay, mä tiedän. Mä luulen, että sä oot syntynyt Lapissa. Tai jos niin mäkin luulin. Sä kyllä näytät Lapissa. Pysytään tässä luulossa. Älä korjaa. Ei kerrota kenellekään, että mutta siis Arman veti siellä yhden jalan G-käännöksen. Joo, se oli sen bravuri. Siellä kaupassa. Ai niin, joo, semmonenkin voi sieltä, olla. Okay. No, mä ostin Rokko kakkosen. Se on se nalle puhin pohjassa. Se on kunnon keräilykamaa nykypäivänä. Niin olisi. Eli nappivalinta. Olit tyytyväinen hyvä, siihen valintaan. Olin todellakin. Se oli aika pieni dekki. Skate Systemsissä on ollut Rodney Mullenin demokin. Siellä sisällä kaupassa. Kauppa oli varmaan... Niin no tämän huoneen kokoinen, joo. Mutta se kato freestyli, G-käännöstä ja handstandia noita. Ei siinä tarvitse paljon tälläniä. Mistä me oltiin puhuu? Niin vielä tuosta Visionsista, niin toi on mun mielestä hauska, kun tuossa toi Vision Streetwear.
Ja sitten tässä on Vision Skateboarding. Niin. Ja, se on kyllä totta. Ja, vielä, ja nyt on Vision Streetwear, niin on Hynninen Streetwear. Häikäilemä. Hynninenhän on, Toni Hynninenhän on mies, joka keksi skateboardin. Vaikka kaikki väittää, että se ulottuu 50-60-luvulle Amerikkaan, että surfaajat on aloittanut, kun ei ole löytänyt aaltoja. Paskat, Toni Hynninen on keksinyt skeittauksen. Niin, no, mutta Toni Hynninen vielä vähemmän löysi niitä aaltoja, kun se on Suomesta. Niin. Eihän tääkään Saimaalla, niin norppa kun menee siellä, niin se vaahtopäissä. Jatkahan on Saimaan norppa. Niin joo. Se on, kato, jos vetää tuolla skootterin, niin se on kuuttaa ja sitten skeittaa ja norppa. Aivan. Et vähän niin kuin kuutti ja norppa. Okei, joo, toi oli tuolla trippailu. Vähän oli. Poistetaan toi. Ei oikeastaan poista. Missä nämä teidän dekit tehdään? Mitä ne niinku sisältää? Nämä grafiikat ja kaikki. Niin. No siis tää on niinku siis Valtteri Kivelän piirtämä grafiikka, eli meillä on tää taide, kuvataiteilija Valtteri Kivelä mukana tässä, ja sitten nää ite laudat on tuolla Hampurissa Saksassa tehtaalla, niin näihin siirretään tää grafiikka, mikä tulee meiltä, ja sitten sieltä heidän mallistosta on niinku MDCN Distributionilta valittu. MDC. Valittu sitten nämä. Meillä on 5 eri kokoa mallistossa. Ja aika vähän kokoja. No joo, me ollaan nyt vasta pari vuotta. Aluksi meillä oli 2 kokoa. Ja niin teillä aivan, mä luulin, että se medisiinin valikoiva. Ei vaan siis visiossa. No niin, no sitten mallistossa. Hei, mutta punkkarit tietää, mikä on MDC. Medisiin? Ei. Aha. Se on joku mental disorder. Niin joo. Hyvin pysyy. Pelkkää kolinaa vaan taas. No, tässä saadaanko me sen näytteille asettaja paikalle? Kuka on hoitanut meidän näytteille asettamisen täällä? Että mä oon hoitanut. Okei, joo. No, eikö ollut Inna-Marko laittamassa tätä? Ei ollut. Niin. Inna-Marko olisi varmaan ruumannut noin vittu etanerulleilla. Mullahan kävi kerran. Meitsi oli ihan Inna-Markona, kun muutin just vähän aikaa sitten uuteen asuntoon. Minne sä muutit? Muutin tohon Vallilaan. Nyt siinä mä asun ihan lähellä siinä Ponkeste skateparkkiin ja Redi skeittiparkkipaikkaa. Niin siinä on hallit ihan lähellä nyt. Että, ja kävelymatka päässä. Onko Ponkes skeittiparkki Vallilan lähellä? Oh. Siis se on siellä Vallilan mäen päällä. Eikö niin, mä sekoitan nyt siihen Publeparkkiin, sorry. Ei niin, siis joo, halli. Joo, niin halli, aivan joo. Hallissahan tässä on skeitattu enemmän kuin edes varmaan kadulla koko elämässä, kun mäkin olen täällä Suomessa aina Suomen talvella. Halleja on rakennettu ja halleissa skeitattu ja ratoja tehty sisälle. Mitä sulla on niinku tulevaisuudessa semmosia juttuja, mitä sä haluat tehdä skeittaamisesta? Millaisia visioita sulla on? Mitä sä haluat tehdä? No, pysytellä aktiivisena skeittaamalla, että sehän siinä se idea on, että toiset käy punttisalilla, toiset käy skeittihallilla tai skeittauksen lisäksi mä käyn uimahallilla, se vähän tukee skeittausta. Mutta siis en mä niinku tiedä, mitä mä teen. Mä periaatteessa tiedän, mitä mä teen, mutta jatkumo vaan niinku menee eteenpäin ja sen aktiivisuuden niinku parissa. Mut sulla ei ole mitään tavoitteita. Tiedätkö sillä, kun sanoo, nyt mun on pakko saada tuo Treflip Krugeri nolliin, no, ei ole, mutta niinku tämän vuoden aikana? Tai ei ole ihan noin tarkkoja, mutta siis on mulla se tavoite, että täytyy olla niinku toi niinku jokin niinku, mikä tää purpose, niinku tarkoitus. Tarkoitus sillä skeittaamisella. Et nyt mä esim kysyin tossa, laitoin
ihan viestiä tuonne Chasing the Spotille. Mä kysyin, että voisiko mä tulla seuraavaan sessareille mukaan, että sopiko tulla mukaan. No ne siellä niinku harjoittelee niihin olympialaisiin ja muuta, että miksei sellainenkin, mutta siis mikä vaan niinku tarkoitus pitää aina olla, että on sitä jatkumoa niinku näkymää ja just sitä visioa tulevaisuudelle. Mä kävin skeettaan siellä Redien parkissa ja yritin Olli ja sen megahyppyri yli. Tiedätkö se? Joo, mini mega fanbox. Yritin Ollia sen yli, mutta pääsin silleen melkein. Ei osunut pääkattoa onneksi. Ei osunut pääkattoa onneksi. Ja on vielä hurjat sellaiset niinku rautajutut. Mutta jätkä vetiin flipin siitä yli. Joo, mä oon nähnyt monta flippiä. Tälleen, että... Se on kyllä. Joo, kiitos. Kyllä se siinä tuntui jo, että vähän lentääkin enemmän. Ei osunut pääkattoa, mutta sitä pelättiin koko syksy, että uskotaanko sit vetää täysin ja sitten vasta vuodenvaihteen jälkeen. No ei, kyllä siis syksylläkin taisi vahingossa mennä yli, ettei jäänyt hyppy vajaaksi. Mutta joo, pelottiin ja kai, että osuu pääkattoa, ei osunut. Me katsottiin vielä niitä videoitakin, että paljon siellä jää tilaa. Jotenkin katsoo, kun sun skeittausta, niin kun itsellä on nyt tämä korona vähän hankaloittanut tätä hommaa, Lohjalle jos skeittiparkki ja sitten meillä on minilamppi, mikä me saadaan kerran kaksi maksimissaan viikolla sisään kuivumaan, että voidaan skeittaa ja sitten perheelle sinne ei ehdi aina, niin sun skeittauksessa mä oon nähnyt se, että sulla on tatsi aika hyvä, että monta kertaa viikossa sä ehdit käydä skeittaa? No mä koitan käydä, jos mulla on sponsoreita tai budjettia toteuttaa, niin mä koitan käydä 5 kertaa viikossa, eli ajatellen silleen, että kävisin töissä. Ja se, mikä niin kuin joka päivä, niin täytyy saada yksi temppuvideo joko kaverin kanssa tai selfienä. Eli sitten mä tiedän, niin kuin, että siinä vaiheessa I can call it a day, kun se temppu on onnistunut, ja mä voin laittaa sen sitten vaikka Instagramiin, tai jos me tehdään erilaisia projekteja, niin sitten säästetään niitä matskuja tai muuta. Mutta joo, periaatteessa siis 5 kertaa viikossa, että sit siinä kuuluu pitää niitä välipäiviä vähän, koska muuten keho menee liian semmoiseksi tiukaksi. Joo. Ja voi, ei halua burnouttia vetää myöskään itteensä. Ja sitten pitää vähän vielä miettiä, että mikä pituus ne sessarit on, että jaksaa huomennakin mennä. Niin ei voi kovin niinku pitkiä, et ei voi silleen kuin lapsena, että mennään 8 tuntia pyöriin, vaan sit se on niinku 1.5 tuntia ja kaikki on valmista. Ja sit sillaamaan kotiin ja lepäile. Mut joo, tollaista niinku luonut tyhjästä tollaista aktiivisuutta, että nyt mulla on yhteistyökumppani, tää on tää Bear Park Kallio ja Tripla. Niin täällä mä oon sit käynyt Joukote Street Barberilla aina. Sain tukaleikkuun ja muuta aina kun tarvii. On mulla ollut sitten erilaisiakin paikallisia yhteistyökumppaneita, mutta ne just on, kun mainitsin tuon koronan takia, niin putosi pois. Että mulla oli muun muassa semmoinen Going Creek Helsinki, semmoinen ravintolasponssi, niin se meni konkkaa koronan takia, se koko mesta. Ja sit vai kävit sä juomassa sen konkkaa? Ei, kun mä kävin syömässä siellä niinku vuoden. Mä sain 5 kertaa viikossa, kato. Joo, mutta se oli siis semmoinen niin pieni mesta, niin koronan takia, kun siellä ei ollut paljon asiakaspaikkoja, niin se niin kuin kaatui siihen mahdottomuuteen, kun ei voinut porukkaa tulla edes niille vähille. Mutta aika siisti sponssi tommonen niinku. Joo, siis se oli silleen, että se oli oikeesti mun niinku pro-ammattilaismoment, kun mä pystyin melkein vuoden vetää silleen, että kävin aina siellä syömässä ja tyyliin kasvissafkaa, aina samanlainen annoskin. Oli niinku tuttu kokki, ne oli vähän mietty. Ja niin sit mä menin 9 vaan killalla kotiin niinku kesällä skeittisessä reidin jälkeen tai videomission jälkeen. Niin mä en käyttänyt vielä yhtään rahaa. Miten se? Vuosi. Sit mä oon silleen, että no pitäisiköhän mennä ostaa vielä jotkut zettaria lapenot läpällä sit tuolta. Et kun en oo käyttänyt tänään vielä mihinkään rahaa. Miten sä kun yleensä kun skeittisponssi, niin se lähetettiin VHS-kasetti jonnekin ja Tony Hawkille ja tsiikaa, niin miten sä sait tuommoisen ravintolasponssi? Mä vaan menin ihan kysymään. Siis tää sponssi oli siis tuttu. Eli tää oli mun entinen opiskelukaveri, tää kokki Tommi, joka oli tässä. Ja
menin vaan kysymään, kun sattuu vaan ravintola siihen vammaparkin viereen, missä mä kävin muutenkin kesällä skeittaa päivärutiinisessareita, niin kävin kysyä ja sehän meni sitten tälleen, mutta sitten muun muassa mulla oli toi Olari Panimo-sponssi kanssa. Joo, mä sen mä muistan. Niin sitten siellä ei ollut taas niinku ketään tuttuja, että sinne mä kävelin vaan ihan, mun piti itse asiassa mun ystävälle Jani Laitialle näyttää, miten mä hommaan sponssi. Mä sanoin silleen, että tuohon kattoon, niin kävellään tonne, noin me lähdettiin bisseen kanssa ja tulos. Jani oli vähän silleen, että oo joo. Jani oli itsekin vaikka mitä sponsoroita. Se oli läppä. Mutta sitten se on vuoden. Niin, no, mutta nykyään jo, mutta mulla oli vuoden sitten se Panimo-sponssi. Ja Jani tuli aina vähän silleen siiven sinne sitten lopulta, niin kuin, että sekin sai aina yhden laatikon, niin vaikka sille ei ollut mitään virallista juttua. Nyt kun tuli muuten Janista puheen, niin sehän oli hetken aikaa, Janilla oli joku Blue Tomaton kautta joku, eikä ole taaskaan mainos, mutta sen kautta joku dekki-juttu hetken. Siis joo, mutta täytyy korjaa, siis Jani oli Blue Tomaton tiimissä, eli se kerkesi ole vuoden tässä Suomen Blue Tomaton Skate, Snow, Surf kaupan tiimissä. Ja sitten hänellä oli samaan aikaan G Skateboards, eli samanlainen kuvio vähän niin kuin mullakin on nyt, että hänellä oli rahoittaja, suomalainen rahoittaja, joka tuotti hänelle niitä, hänen löytämää G Skateboards-merkkiä. Ja sitten Jani pyysi mut siihen, niin mä vedin puoli vuotta G Skateboardsille, eli Jani oli niin kuin mun pomo tavallaan. Ja sitten me tehtiin näitä videoita, mutta just silloin alkoi se korona. Niin sit se G-Skateboards, niin alkuperäinen visio meni roskiin, kun meidän oli tarkoitus lähteä Barcelonaan ja sitten rahoittaja olisi niin maksanut vähän, että myös saatu asuntoa ja kuvattua jotain promo-video. Mut sit se meni ihan vessasta alas koko homma, kun se korona tuli ja sit siinä oli aluksi ne kaikki hirveän tarkat matkustusrajoitukset ja muut. Niin. Ja niin sit mä niin sen jälkeen se niin kaatui ikävästi siihen koronan jalkoihin mun mielestä. Tietenkin voittiin Janilta kysyä erikseen, että oliko jotain, mutta silleen sit mä niinku sen jälkeen taisi olla just joku juhannus seuraava, nyt mä olisin, että no nyt pitää lopettaa, että ei nyt saa enää lautojakaan, että tää nyt vaan nyt meni näin. Ja sitten mä kysyin oman rahoittajan Visionsille. Mutta siis mun mielestä tuo Alex Lekinho oli mukana siinä G-Skateboardsilla niin ja brasilialainen. Mä luulin, että se on Blue Tomaton kautta se rahoitus, tai se... Mut se ei näköjään ollut. Ei ollut, vaan se oli erikseen, että se oli Jani henkilökohtainen juttu se Blue Tomaton. Joo, kun se oli meikälle aika iso shokki, kun mä näin semmoisen kirjeen, minkä sä olit lähettänyt Jakelle, että sori, että nyt on uudet tuulet ja häppärin tie minun osaltani päättyi. Niin mä ajattelin, mitä? Mikä voi olla parempaa kuin happy hour? Sehän on unelmajoukkue, missä voi olla. Niin. Joo, siis siinä me lähdettiin vaan viemään toimintaa vähän eri suuntaan, että me koitettiin niin kuin Janin kanssa, että kuinka pitkään me voidaan tehdä täyspäiväisesti, että ei tehdä toista asiaa samana päivänä. Eli Häppärilläkin siis oli tietenkin Suomessa tälleen, se on niin kuin harrastuspohjalta se firma, niin kaikki käy töissä ja että se on vähän silleen, että sitten niin me koitettiin silleen, että tehdään ainoastaan yhtä asiaa samana päivänä ja katsotaan mihin asti se riittää. Mutta sitten tavallaan me ei niinku päästy edes oikein alkuun, kun se korona sotki niinku niitä mitä oli. Janillahan oli idea, että se on tarkoitus niinku beissaantua Barcelonaan se firma. Et alun perin oli tarkoitus, että ei edes laiteta mitään videomatskua Suomesta, vaan heti kun päästään Barcelonaan, sit vasta alettaisiin päivittää sitä Instaa. Sitten Janilla on siellä niinku faneja ja Jani on pyörinyt siellä, niin se on niinku, sillä on niinku siellä semmoinen jonkinlainen fanipohja. Mä kävin kuukauden kuvaa Janin kanssa siellä Barcelonassa. Siellä on kyllä aika paljon faneja siellä. On ja ne kaikki Magby SP:n tyypit, jos olette seurannut Instassa, niin ne tietää Jani ja siellä tälleen. Se oli kyllä kiva käydä siellä. Ootko sä mihin niinku... Ootko sä niinku ajatellut, että sä lähdet skeittää ulkomaille tai... En oikeastaan, että... Niin siis joo, tosta unelmahommasta vielä, niin tavallaan mulla on semmonen unelma, että voin niinku elää ihan tavallista elämää Suomessa, niin kuin olla parisuhteessa ja tehdä, olla tämmöisessä... Ai niin kuin... tyttöystävä? No ei mulla tällä hetkellä ole, että... mutta siis periaatteessa se, että mä voin niin kuin elää ihan tavallista
elämään Suomessa ja sitten myös keitota. Mutta ei mulla ole mitään niinku semmoista varsinaisesti niinku mitään pyrkimyksiä tai semmoisia. En mä oikein tiedä. No silloin kun mä seurustelin, niin se oli vähän helpompaa niinku toi skeittaushomma, kun pyöritetään niinku taloutta yhdessä, niin sitten tavallaan ei tarvitse tehdä kaikkea itse. Niin sit myös niinku, se oli ihan hyvin jo. Joo, mutta sitten joskus ihmissuhteet loppuu ja se on kans normaalia. Ja nyt mä oon sitten taas sinkkuna tuossa mun studio apartment niinku yksiössä ja silleen sitten huomaa, että tässä saa koko ajan niinku käydä jossain ruokakaupassa ja tehdä jotain, hakea rescue. Mutta jos me itse tehdä kaikkea. Jos me Mikot lanseerataan skeittarille morsian ohjelma joku vuosi, lähdet sä messiin, jos sä oot vielä sinkku silloin. Joo. Todellakin. Mun mielestä se on siisti. Suomessa on paljon sinkku poikia ja miehiä, mitkä ansaitsis hyvän naisen. Niin ei, se on semmoinen niin tarkalleen ottaa, että on hyvä, että sen parisuhteessa niin toinen, joka edistää niin esim. Molemmilla on niin omat jutut, mitä ne tekee niin pääsääntöisesti, mutta sit auttaa myös toinen toista tiiminä. Niin silleen ihmiset menestyy. Mutta ei silleen, että se toinen on, niin kuin, että toinen on toisen elätettävänä tai toinen on toisen. Se ei ole hyvä. Ja sitten Suomessa monet ajattelee silleen, että mutta sitä Amerikassa taas ajatellaan enemmän silleen, että molemmat tekee niin kuin omia vaikka henkilöbrändejä tai mitä vaan. Ja sitten tehdään tiiminä ja toinen tukee toista. Niin kuin. Ja sitten lopulta se on vaan ehkä sitä, että tehdään yhdessä ruokaa tai niin kuin käydään kaupassa yhdessä tarvii itsekseen. Mutta siis joo, mulla on nimenomaan se, niin kuin, että näin. Se on niin siis, tuli tuosta mieleen, että tehdään yhdessä, niin Vallelyn streetplantti, niin koko perhe on mukana siinä tyttärit pakkaa niitä lautoja asiakkaille siellä autotallissa. No niin. Se on siisti. No just, joo. Amerikassa se on kaikki se on melkein tollaista. Mutta Suomessahan sitten on se, että nyt kun on sinkkuna, niin on ollut tossa mitä näytty Kelassa ja noissa silleen, että nyt kun mä oon samalla työttömän, niin sitten mä oon silleen, että okei, että saa tässä ilmaista rahaa niin kuin ja niin kauan kunnes saan töitä tai silleen. Niin kuin, ja. No sitten korona-aikaa se työn saanti ei helpottunut, mutta mä oon enemmän semmoinen just itse oppinut ja itseni työllistänyt, että kaikki noi betoniskeittipuistohommat, niin ei ne ole mistään työkkärin kautta mennyt. Ei. Ne on kaverisuhteella, verkostoitumisella ja ystävyyssuhteiden kautta. Sekin on vähän, sinne, jos osaat rakentaa talon betonista, niin se Lohjan skeittoparkki aikana, kun rakennettiin, niin mä muistan, toisen nimi oli Sami, olisiko ollut Antti, ne oli tehnyt eläintarhaa apinalle puun betonista. Ne skeittasi sitten, mutta ne ei ollut ikinä tehnyt mitään kaarevaa muotoa. Ja ihan hyvä parkki tuli. Eli joo, ei sä niin oot kerennyt näkee, että onkin pioneeri vai. Mutta skeittiparkin rakentamiseen ei voi ihan, ketään timpuri yhtäkkiä, että se osaa tehdä suoran seinän betonista. Kaaren tekeminen on ihan eri. Niin, ja se on siis ihan, kun siinä ihan töissäkin, kun tehtiin niitä täällä maakunnissa, reissuhommissa tai muuten, niin sitä tehdään semmoisella skeittaajien asenteella ja semmoisella, että siinä ei sitten välttämättä pärjännyt ne talonrakentajat. Sitten sinne kun tuli semmoinen, että paukutti vähän enkseltä, että mä nyt oon tehnyt näitä muottihommia, talonrakennushommia niin kuin koko elämäni. Ja silleen, että vähän niin kuin, että älä tuu nyt mulle neuvoa, mutta sitten ne ei ollut niin kuin skeittaajia. Niin ei ne niin kuin, sit otti loput lopparit sieltä, koska ne ei saanut ikinä niin kuin synkkaa sitä sen asenteen ja sen toimintametodin kanssa. Mä oon kirvesmies ammatiltani ja mä tiedän, että kirvesmies osaa tehdä sen muotin siihen seinään, että minkälainen se seinän muotti on ja se laittaa sinne muottilukot. Mutta se, että se tekee siitä kaaren tällä tavalla, niin aivan eri asia. Joo. Se on niinku ihan täysin eri asia. Joo, kyllä. Mun opettaja Rovaniemellä sanoi, että se oli niin kuin vastaavana rakennusvalvojana, kun sinne kävi mikä se nyt on, Concrete Proof. Mä kävin valaa sinne skeittiparkin. Se sanoi, että se katsoi ensin, että
että vittu mitään jätkiä, että semmoiset partaset. Repaleiset. Näyttää, ettei tee mitään, mutta sitten yhtäkkiä on valmis. Tuomon näköinen, että jätkät tulee sinne ja sitten se oli vaan semmoinen, että ei vittu. Tosi tiukka meininki saman tien. Tuosta ei tule mitään. Ja sitten katso lopputulosta, niin se sanoo mulle näin, että niinku ei tiedä ketään, kuka pystyisi tekemään niin silleen, että betoni pintaa. Se on se viimeistely, että se käsi työnä vedetään niillä liipeillä ja niin. Vähän vettä näin. Siihen ja hirveä. Mä oon katsonut monta tälle. Tuntia tiedät sitä yhtä kohtaa. Ja ei saa hinkkaa samaa kohtaa kahta niin, kertaa. Jotenkin niin mä oon käsittänyt. Joo. Mä oon yhden betonilattia. Mä oon Lohjan kaivoksessa parina kesänä 3,5 metrin syvyydessä kesätöissä. Me tehtiin yksi betonilattia. Meillä oli vain semmoinen hemmetin iso, kun se betoni ammuin sillä letkulla. Ja mä voin sanoa, että joo, se on kova. Siis aivan tarvii toinen pitää selästiin, ettei kaadu. Mä olin aivan päivän, kun se mälli tuli aina sieltä. Ja se, kun se loppuu. Oliko sulla toinen tyyppi, joka piti sua selästä, että mulla oli itse valja, että missä mä pidin sitä kiinni. Muut katsoi vielä sitä. Meillä oli toinen äijä siinä tilalla. Sitten meillä tuli vaan niinku varastolatta ja sitten meillä tasotettiin se semmoisella isolla tasurilla, tiedätkö, mikä tärisee, ja vedettiin sitten trukin avulla sitä, että se veti tasasta pintaa. Niin, millä se leikkasi niinku sen. Ei, kun se veti sen koko niinku tasaiseksi. Vähän niin kuin veitsellä vetäisit voita. Niin, se on leikkaaminen. Siellä ei tehty mitään liippaamista. Ei. Se on siis skeittiparkissa liippaaminen, eli tämä käsityökalun viimeistely tehdään niin kuin 5 kertaa ja annetaan välissä kovettua. Ja siinä vaihdetaan vielä sitä työkalua, että aluksi se on puinen ja viimeisenä se on metalli ja siinä on muutama eri pinta magnesium välissä ja näin. Mutta sitten se on semmoinen tosi terapeuttinen vaihe, niinku, että mä vertaan sitä johonkin, niinku, jos joku tekee jotain saven valamista tai jotain. Niin semmoinen, että se on niinku, tosi mässy työvaihe siinä. Ja sitten se kaikki muu on tavallaan vähän enemmän semmoista talonrakennus ehkä muotitusta ja raudatusta. Ja sitten sen mä oon huomannut, kun joskus Herttoniemeen oli jonkun pojan isä rakentanut rampin. Siinä missä on nyt se pikku betoniparkki ja se vanha mini. Siellä oli semmoinen pieni vertti. Niin, ja siellä oli puuseppä rakentanut. Se ramppi ei heilunut milliäkään, mutta sitten kouppinkin oli lyöty suoraan sinne päälle. Tiedätkö, hyllyn päälle näin. Niin oli! Eli Rock to Fakeit hängäs, vaikka jos et nostanut. Se oli muuten tehty hienosti. Kaari oli hyvä muotoinen. Mutta se ei ole tiennyt, mitä se kouppinkin upotetaan. Niin on, mä muistan, mä oon käynyt siellä, se istuu tälleen siellä, joo, se, näin siinä hyllyn päällä. Niin kuin tähän päälle vaan tiputettu. Joo, se oli jännä. Siinä kun ei osata, tai kun ei tiedetä, on katsottu vaan netistä. Joo, mutta eikö sitten joku vaihtanut siihen tilalle vielä noin coping-blogit, joku Maxi tai jotkut aktiiviset? Mä en tiedä. Tai toi Tikarin, toi Iiro tai se voi olla. Ennen kuin se lähti pois kokonaan. Siinä on vaan se, että pitää olla just sen. En mäkään niin kuin osaisi tehdä, mulla ei ole ammattitaustaa niin kuin rakentamiseen, mutta kyllä mä oon hyppyrampin tehnyt mulle ja mun pojalle, että ihan ok siitä tuli, mutta en mä osaisi mitään taloa rakentaa. Mäkin oon itse ollut enemmän semmoinen renki, että mä en ole niinkään ollut se suunnittelemassa. Mutta sä oot ollut oppimassa, ja sitten kun sulla on vähän jo tausta, sä tiedät millainen se kaaren pitää olla, niin sä saat vähän, kun meillä Lohjan parkki rakennettiin, siellä on joku kärppiiltä ja tehnyt piirustukset. Se oli vähän muuttanut, niin meillä oli semmoinen letke suora ja alamäkeen letke, niin siinä oli niin kuin, siinä on metrin tiputus, semmoinen iso niin kuin tiputus, niin sitten se olikin tehnyt sen invaliuskaksi, eli se oli pelannut maa, että siinä olisi ollut vain ditsi ja kulmaraudat, ja sama katulamppu laitettu ditsin keskelle sinne hyllylle. Joo, mutta on ihan kunnottaja se, niin, että se asenne. Onneksi meillä oli sitten yksi keittäjä ja ei työttömäksi. Paikallisesta yrityksestä sä kysyit, että tarvitsetko te apua, niin sitten se meni ja näki ne piirustukset tuossa vaiheessa vielä. Joo, ja siis kaikki toi, se betoniskeittipuistonkin teko on ollut ihan, mä oon ollut pioneerivaiheessa mukana itse, että siis kaikki on niinku itse oppineita niinku tekemään niitä juttuja. Että sit meillä oli erilaisia mentoreita, että oli niinku kanadalainen firma Beaver Concrete, ja ne on niinku kanadalaiset on tosi mukavaa porukkaa. Iloinen, niillä on semmoinen iloinen.
Suomessa kun ollaan silleen vähän... Liian mukavia. Niin, suomalaiseen makuun vähän liian mukavia, mutta se on oikeasti niin kuin sopiva mukavia. Mutta tota, joo, sit niiltä niin kuin opittiin, niiltä kanadalaisilta ja muilta ja kaikki nämä näiden rakennusfirmojen siis omistajatkin, ketkä on Suomessa tehnyt, Suomessa keittibetonia, mainittu tämä Concrete Proof ja nämä, niin on oppinut silleen, että ne... Siihen ei ole mitään semmoista niinku koulua tai mitään. Niin, ei ole mitään raksakoulua, missä voit oppia skeittipuista. Sitten Amerikassa Grindlinein tota, perustaa semmoinen Mark Hubbard. Joo, on tutustunut kaveri Veltattakissa. Tosi mukava. Se on se iso... Joo, niinku, edesmennyt. Paras Amerikan isoin skeittipuiston rakennusfirma. Joo, edesmennyt. No. Niin, tota, niin ne niinku on tehnyt sitten semmoisella kunnon, niinku, että se on aina maapohja, että siellä tehdään niinku hiekasta ne niinku täytöt. Ja sit se, tai sitten tietynlainen niinku se Mark Hubbardin metodi on semmoinen hyvin niinku simppeli ja just maapohjalle. Ja ei mitään insinöörikikkailuja mahdollisimman vähän. Niin tavallaan siltä pohjalta niinku sit mekin tehtiin Suomessa. Että parhaimmillaan me päästiin sitten tekemään semmoinen jonnekin, oliko se... Käsi Turun lähellä jossain, missä me tehtiin. Siellä tehtiin just semmoisella niinku Grindlinein tyylillä yksi prokkis. Mutta eikö siinä joku siinä junavarroissa? Toijala. Eikö olisi Toijala? No okei, noita oli jotain. No. Niin, mennään eteen. Toimiiko tommonen sillä, että jos sä teet Sodankylään, niin siinä pitäisi olla varmaan vähän enemmän rautaeristystä kuin normaalisti. Pitääkö tuossa betonilla tehdä? Niin, voi olla, että siihen pitää tehdä paksumpi kakku sit sitä betonia. Siihen, kun jos tehdään vaikka... Betonia ei elistä sitä routaa, että sinne pitäisi varmaan laittaa vähän enemmän. Niin, että se pysyisi maa. Toi routa-asia oli aina Suomessa, ne aina sitä mietittiin, mutta sit mä en tiedä, että onko se sit nykyään, onko se talvet enää nykyään jotenkin niin kovia kuin joskus ennen? Tai... Joo, nythän ne on kovempia, tietysti, kun tulee plussa, sit tulee taas 20 pakkasta, sit on 3 päivää plussa, mut ei noi... sit taas pakkasta. Niin se tulee semmosia ihan hiuksen ohuita niin kuin halkeamman näköisiä, mutta en mä ikinä nähnyt noin, mitä me ois rakennettu, että ne ois niin kuin kräkännyt. Että kyllä niille vissiin annetaan takuukin jotain 5 vuotta tai 10 Suomessa ennen kuin pitäisi mitään käydä. No sitä paitsi... Ja sit niitä voi myös tietenkin korjata. Niin, eli just sitä on. Spiikataan pois ja tehdään uusi tilalle paikka. Niin. Joo, niitä on voi... Niin helppo tasoittaa se. Täytyykin mennä... Voi ja kannattaa korjata. Pitää mennä Juuson puheelle, kun Suomen skeittibetonin toimistotilat ovat nykyään Lohjalla. Missä minäkin asun. Niin pitää siellä on myös Visionsin varasto. Niin, mä oon nähnyt. Niin. Täytyy hakea ilmaisia dekkejä muuten. Niin, no hyvä, se on tärkeintä, että laudat liikkuu. Aivan. Ja Lohjaltahan ne liikkuu hyvin. Joo, miten se Lohjan parkki? Pitäisikö sitä vähän korjailla? No se oli aika rouhea se. No kato, mä en muista, miten siinä on. Mutta tämä kyseinen mies, jonka on rakentanut ne minit sinne meidän, kun olette nähneet siellä yhden mestan pihalla, missä Mikko on käynyt kuvaamassa. Ai ne minit, missä oli niitä... Rautakehikolla, rautarungolla, okei, se missä saa aina käydä. Toinen leveämpi mini on rakennettu Vepen eli Veljekset Peltosen vanhasta minirampista, katkaistu osin ja huonekaluvanella, mutta toisen se tomppaa. Ai Vepe oli Veljekset Peltonen, joo, mä enkin ole kuullut tämän koko nimen. Vepe, Vepe tekee niitä jääkiekkokaukaloita niitä. Jees, Suomen kunnon tollanen niinku uramuoto. Niinku, sen suurin bisnes on, että ne tekee niinku noita... aitoja, millä rajataan kaikki niinku niin rakennustyömaat. Rakennustyömaat. No. Me käytiin kerran... Se lukee vieläkin Vepe. Mm, niin joo. Ja yhdessä vaiheessa lanseeras semmoisen jääkiekon kaukalon, mihin kun törmää, niin se ei. Ne näytti meille vielä, kun me oltiin Misankaan katsoa, kun tota uutta verttiä rakennettiin. Niin semmoinen, kun sieltä lähetettiin 60-kiloinen semmoinen patukka siihen, niin se jousti se laita niin paljon, ettei se... Kun suomalainen taklaa ruotsalaisen, niin se pehmentää sen. Siitä ei tule semmoista yhtäkkistä, vaan se joustaa se. Joo. Pehmeät menoo. Suomalainen niin, taklaa. Niin, sitten, mistä me puhuttiin, niin niistä
nyt mä unohdin jo missä me oltiin, mutta niistä rampeista. Niin VP, joo, Veljekset Peltonen. Nyt mä en muista enää, mä menin jo ohi, että mistä. Niin se siis, mutta se missä aina käyt, missä on Instagramissa, kun sä oot niin, siellä. Niin, se, ja sitten teillä oli sun synttärällä se lavaki oli tehty siitä. Joo, se on Hyrylähalli. Sehän oli ihan älytä spektakkeri. Se on Hyrylähalli vanha velttiramppi. Siihen aikaan siis se oli Jussi Kärä-Korhonen, ei sanoisi kolmevelttistä ramppia, missä ei ole pystysuoraa osaa, niin velttirampiksi. Mutta se olisi myös Tony Hawkille iso miniramppi. Saattaisi olla sentin vertissä. Niin, se oli eka iso ramppi, mistä mä oon koskaan tropannut. Me saatiin ostettu se samalla, niin me ollaan rakennettu niistä ne minit. Niin. No hoho. Se oli magea. Se oli se Mad Rike-logo siinä vielä. Joo. Tompan naiskaveri. Jotka ei nähnyt tätä Instagramissa, ne on missannut paljon. Ja menkää YouTubeen muuten katsoa. Rajakangas on tehnyt hienon videoeditin siitä. Onko se Rad Mike's Birthday? Vai miten se menee? Joo, no siitäkin voisi laittaa linkin vaikka. Joo, mä näin. Mutta se oli Instagramissa linkki, mutta YouTubessa oli se pätkä. Joo. Siitä mä näin, joo. Tota, noin respect. Aikamoinen. Mites muuten, millaista, nyt kun vähän, niin siellä oli bändejäkin, millaista musaa Vision Skateboardsin toimitusjohtaja kuuntelee? Et mikä sut saa, niin kuin, minkä saa skeittifiiliksen? No siis, mähän kuuntelen ihan mitä laidasta taitaa. Mä kuuntelen paljon radioa, niin sieltä tulee mitä vaan. Mä en ole silleen hirveä musiikkiharrastaja, vaikka haluaisin olla. Se on nostalgiakanavaa, mä kuuntelen nyt. Koska radio mä kuuntelin rohkeista. Helsingissä Radio Passoa tai sitten Radio Helsinkiä jo nyt niinku pitkään. Mut siis sit mä kävin Andy McCoyn keikalla. En just ennen covidia Eksän kanssa käytiin Lahdessa Möysän musaklubilla. Aha. Tai Andy McCoy 21st Century Rocks, nykyinen bändi. Eli joo, sit mä kaikkea tollaista niinku Hanoi Rocksi on fanittanut ja eri jäseniä, niinku soolouria. Mä oon lukenut kaikkea elämäkertakirjojakin, kova fani. Sit kyllä mä ihan siis laidasta tätä kuuntelen, kun ihminen on sellainen, että jos se kuulee hyvää musaa, niin sillä ei väliä, mikä se on, kun se tuntuu hyvältä. Niin. Mutta sitä mä vaan mietin, että ei voi niinku rajautua. Mulla on välillä niinku SM-kirjossa, niin sieltä on joku laittanut regeetä. Sitten mä oon vähän, kun mä oon hevimies, niin sitten vähän, mä en saa sitä samaa fiilistä. Minkälainen jätkä regerani temppuvalinnat oli. Sieltä tulee Jukkapojan siidelipissi, mulle ei ihan lähe, mutta sitten tulee Slayeri, Southin the Heaveni, niin kyllä te olette näin, sitten mennään 1100. Sillä mielellä aina kysyy skeittiä. Rad Mike'in reggae-partti tulos. Aika Bob Marley tausta. Easy skankin. Vihreä pantteri on siellä taustalla vähän joku vihreä maanporukka. Nyt tää alkaa vähän menee jo. Niin pitääkin mennä. Mut joo, mitäs? Niitä SM-kisoja ei ole ollut nyt järjestetty. Kun sä puhuit just siitä, että sun ikämiessarjakin oli lopetettu. Niin jotenkin mä en tiedä, miten se jäi pois, että ikämiehen sarja yleensä 2 tuntia kestän. Tämä asia täytyy korjata. Ja nythän nehän televisioitiin. Eli kisaranin jälkeen kyseinen skeittaja meni semmoisen taulun eteen seisoon ja sitten sen piti seistä siinä niin kauan, kunnes pisteet tuli. Mm. Ja mun mielestä vähän niin kuin skeittauksessa ei ole sääntöjä. Vähän tuntui hölmöltä, vähän niin kuin osa saanut. Nyt miet seisoo tuohon siksi aikaa, kun tuomarit laskee sun pisteet. Ei, mutta just ton takia mä olisin halunnut päästä niihin SM:iin, koska mä sain kuulla, että ne televisioidaan Ylellä. Ja just oli aloitettu Visions, niin sehän sulla tosi hyvä mainostaa. Se on sulla ilmasta mainostilaa. Niin me mentiin sitten mun kaveri, kuvaajaystävä Travis Adamsin kanssa tonne Kontula-kelkkapuistoon. Siihen piti siis kuvata 45 sekuntia. Niin kun, ja siinä oli vaan muutama päivä aikaa ja sitten lähettää se sinne jonnekin rullalaa sinne järjestäjälle. Joo. Ja sitten me mentiin sinne niin kun tekee sitä, Travis oli tälleen kamera, kaikki on ihan pro-meininki ja näin. Niin 30 sekunnin kohdalla meni lauta poikki. Ja ei ollut varaa lautaa. Sitten me ollaan siellä Kontula kelkkapuista, siis siellä, niin kun, missä lähin ponkes. Onko just taskuraha, että käykö me niin kun tälleen. Kun meillä ei ollut siis vielä näitä Visionsia silloin, mutta just on niinku perustamassa. Mä olin just tulossa, että Visionin teki, hän ei poikkea. Niin, mutta se oli vielä siis siinä perustamisvaiheessa, mutta sitten jos mä olisin mennyt sinne SM, niin mulla olisi varmasti ollut se Visionsin dekki, ja sitten olisi voinut ehkä näkyä siellä Ylellä ja kaikkea. Mm. Mutta tosiaan se olisi pitänyt 45 sekkaa,
olla se rani, niin 30 sekakoa lautapoikki, ei ole varaa lautaa. Ja sitten seuraavana päivänä oli se deadline, niin me ei ehditty niin kuin lähettää. Sitten me ei olisi enää ehditty mennä takaisin uuden laudan. Eikö Travikselta? No siis oli, mutta sillä oli joku cruiser, missä on ne läskirenkaat. Nehän me nyt voi siinä mitään manuaalista reflippi. Siis kuvaus. Niin, mutta eikö Travikselta ole niitä kimpelyitä saatu kreatureita miljoona, kun sä aina myy niin ei, Travikselta on aina vaan sen niin kuin okay. Joku oma skeitti, mutta se oli siis täysin erilainen kuin mun. Eli sitten ei me nyt haluta alkaa hinkkaa, kun eihän siellä SM-karsinnoissakaan voi hinkkaa, kun se pitää onnistua heti, niin mä niin samalla mielellä mentiin tekemään sitä etänä. Laitettiin, mutta ei nyt päässyt jatkoon, kun siitä puuttuu joku 8 sekkaa varmaan. Niin, mutta kyllä, tiedätkö, yksi, kaksi temppua olisi puuttunut vielä. Tiedätkö, mikä on sairasta, kun ennen vanhaa vähättelemättä ihmisten taitoja, mutta aikanaan joku Valli Mikko teki hardflippi Indin feikin kaares, niin, ja sitten mä joku muu teki. Joo, näin silmien takana. Viisi temppua, ne oli ihan jotain old school temppuja vaikka, ei nyt mainita nimiä, skeittäjän nimiä, mutta niin, sitten se yhden hardflippi indin tekijä pääsi jatkoon, mutta se viiden temppu tekijä ei päässyt. Niin mun mielestä, jos sun temput olisi ollut, ne kolme ekaa olisi ollut, kun SLS on ne säännöt on varmaan muuttunut siitä ajasta, kun tossa oli se aika niin tärkeä. Streetliakoissa on, mukaan yhden tempun, niin se on heti nolla pistettä. Niin se on ihan älytä. Joo, ja eihän skeittikin se saa mukaan yhtään temppua. Ei siis nykyään, ennen vanhaan sai. No siis sai ja sai, mutta nykyään ei kukaan ei ikinä saa voittanut sillä, että se mokaa. Nykyään se on liian semmoista, että no niin, mutta siis niin, eikö periaatteessa kumminkin kaikki siistiä, sun valinnat pitäisi onnistua sun siinä lanissa, että sä päästi jatkaa. Mäkin lähetin mun ja Kaapon videot sinne, niin ei päästy kumpikaan. Joo. Toi ei ollut ihan meidän eduksi toi. Tai tavallaan oli. Ei, mutta mä voitin yhden paras temppukisan kerran. Tuolla, mikä se on siellä Joensuussa toi? Mä en tiedä Joensuussa mitään. Ilosaari Rokki ja Tikari järjesti. Ilosaari Rokki, niin se on skateparkki siellä, missä järjestetään. Tikari järjesti aina. Mä oon käynyt itsekin siellä, no niin. Kyllä me jotain tiedä. Mä heilflip indie feikki. Joo, kyllä se. Kyllä. Mut tiedättekö te, mistä mä oon saanut pestilit? Siellä oli semmonen verttikaari, sit funboxi. Joo. Sillä se verttikaari, steelprop. Ja se pyramidi. Siis se, silloin mä kävin, se oli pyris, niinku toispuoleinen pyris. Ja sit niinku se funboxi näin. Ja vauhdit verttikaaresta. Näin taildroppi, mutta se asfaltti oli niin raffi, niin vaikka se verttikaari oli aika lähellä sitä boksiin, niin se asfaltti söi ne vauhdit. Sillä hirveän taildroppi ja sit ja sit sai just tehty joku frontside 180 indie crabin tai joku sit pyriskulmasta. Frontside indie crabin ei muuten ole olemaskaan. Ei oo. Ei oo, ei oo kuin backside indie. Frontside. Nyt menin väärin. Frontside 180. Frontside ja indie. Ei kun nose crabi. Niin frontside 180 nose crabi. Eli liina eli. Niin mut pyriksestä se hämmensi mua niinku. Niin. Street contest. Muista sen, että frontside ja indie ei ole samassa. Joo, eikö se, siis se oli nimenomaan frontside 180 nose crabit. Jos hypyn, eli ollien jostain ja otat takakädellä tuosta jalkojen keskellä, niin eikö se, sit voi puhua indie. Indie air. Mut sit jos sä meet. Se on indie air, jos sä meet suoraan. Mutta kaarissa se on vaan backsideen. Dwayne Peters kehittänyt. Jos sä teet frontside 360 ja otat kiinni, niin se on frontside 360 kerään. Niin, nimenomaan, nämä on niitä, pääsee helpommalla puhumisella, kun osaa nämä, ei tarvitse selittää silleen. Miten teillä junnuna silleen, että kun on backside ollia ja frontside ollia, mutta sitten kun sä meet frontside powerslidiin, niin sähän meet 90 asteen backside ollialla siihen. Niin meillä Keravalla mietittiin monta vuotta, että miten sä voit tehdä 90 asteen backside ollia ja se onkin frontside powerslide. Joo. Miten se on mahdollista? Sitten taas backside powerslide mentiin 90 asteen frontside ollialla. Eihän tää on miten. Siitä, joo, sitä toi oli ihan hirveä dilemma päässä. Luettiin ja sit sieltäkin ihmeteltiin. No mutta sittenhän mietittiin kans sitä, että mikä on vittu fronttitsinkki. No mikä se on? Frontside ollia. Fake nose grindi. Niin joo, kuka keksi zinkki-sanan, en tiedä. Niin, mutta zink. Kaikki muut temput, mitä sä voit tehdä sille puolelle, on backside. Joo. No ei, sit me järkeettiin siis toisille, että kun jos surffattaisi niinku aaltoa, että sä meet niinku
frontside, niin se käännät niinku etupuoli näin, ja sitten backside, se käännät niinku takapuoleen, ja sitten se selvisi vasta se frontside, boardside ja tää ongelma. Joo, kun sitä mietittiin kauan, että miten sä voit backside olla. Joo, mä sanoin väärin sen vuosia. No niin, se vaan menee. Niin, se vaan menee. Frontitsinkki on kuitenkin backside-puolen temppu. Ja in the air on silleen, että pääset helpommalla, ettei tarvi selittää niin paljon. Älä ikinä puhu siitä. Mutta tietokilpailukysymys, tämä tulee turkulaiset, tämä tulee Villelle varsinkin. Ne sanoo aina, että tuu mikä meidän hallille tekee Mad Ollia. Ne sanoo, että Mad Olli. Niin mikä muuten Mad Ollia? Mä oon kuullut ton nimen, mutta mä en ikään tiennyt. Ei ole. Ei ollut. Tiedätkö mikä One Foot Ollie on? Se kun sä hyppäät Ollien ilmaan ja potkaset etujalan suoraksi. Jep, samaa mieltä. Ed Templeton, erittäin kuuluisa tästä tempusta. Mutta sitten Tony Hawk videopelissä keksittiin Ollie North. Se on niin, eli ne vaihtoi sen nimen. Niin mutta tiedätkö mikä Mad Ollie oikeasti? Danny Way teki ekana veltis. Sä hyppäät frontside ollien teilille ja potkaset jalan sivuun. Takajalan vai? Niin, etujalan sivuun. Aa! Koska nyt te... Semi-arvalkki. Vertical Vampyri. Semi-arvalkki. Koska Vertical Vampyri teki, eli Darren Navarrete, teki channelin yli Mad Ollie ja Tailside. Eli frontside ollie, sit irrotetaan etujalka tuonne sivulle. Vähän niin kuin... Ei suoraan niin, eteen vähän sivulle. Niin kuin judo. Ja sitten jalka takaisin, se on Mad Ollie. Saman pystyy tekemään sitten stopparina. Hynninenhän tekee stoppareita. Sä tiedät Toni Hynnisen. Niin on Hynnisen, joo. Mies, joka keksisi skeittauksia. Niin, Hynnisen on stopperin parttikin, niin, missä tehdään vain siinä pätkässä niin ainoastaan stopperin tyyppisen. Eli Mad Ollie ei ole One Foot Ollie. Okei. Mikäs sitten on se, kun takajalka heitetään? Onko se joku Funky Ollie? Se on Funky Ollie. Se on Funky Ollie. Tästä me ollaan sama. Simpsin tiimiläinen Pierre Andre, joku, mä en muista sen sukunimen, mutta se on tehnyt. Funky sillä. Pierre Andre on tehnyt niitä. Pierre Andre. Skenttää on kyllä hauskaa poru. Mutta se on hauskaa, että sitten on tämmöisiä vanhoja koiria, jotka on tehnyt itse. Niin kuin esimerkiksi, kun mä tein sen käsiseisonta, niin siitähän tuli alun... Ai, ootko tehnyt käsiseisonta? Sehän on alun... Siis skeitillä? No se on mun vakiotemppu, kyllä sä nyt tiedät. Ei, mutta... Ai niin, siis se... joo, toi yhden kädellä, mutta siis... Oon mä tehnyt senkin, että mä menen vähän matkaa, mutta mä en saa takaisin lautaa jalkaan. Siinä kävi silleen, että mä kokeilin vaan flätillä tota ekan kerran, sit mä heilutin jalkoja näin. Tiedätkö, se oli, mun päässä se oli niin kuin, että... Mika Uuksu krapula-aamuja. Mutta sitten Mika Uuksu sanoi, kun me oltiin Saksan tourilla OST:n kanssa, niin se sanoi, kato electric shock. Tiedätkö, kun sähkösokki. Niin. Ja sitten sit tuli sähkösokki. Ja sitten se temppu, kun mä menen feikiä, menen istumaan hyllylle ja otan laudasta kiinni. Toi on hauska, toi sähkösokki. Niin se oli Hannu Järvenpää alun perin. Toi Ass-plantti, se oli Hannu Järvenpää nimeltä. Stamp of approval. Koska Hannu Järvenpää on jääkiekon pelaaja, mä en tiedä mistä se tuli, mutta tempun voi olla. Sähkösokki. Ja sit kun sä keksit oman tempun, niin sä voit keksiä sille oman nimen. Joo, kova toi on ihan next level. Seuraava taso, mä mietin itse sille, että jos mä olisin omassa huoneessa, pystyisikö mä menee niinku käsillä seisontaa seinää vasten, että jaksaks mä pitää käsillä mun niinku itteni silleen, teet semmonen juppali. No Leena Salmi, 66-vuotias nuori nainen. Kai mäkin sit jaksin, että mä olisin 38. Mieti, jos sä... Tämä veikin testaa. Nostaa itse sieltä vielä ylös, niin... No crossfitissähän tehdään noita push-uppeja niin kuin seinään vasta. Ja sit seuraava taso. Mä kokeilin ja sit... Ei onnistu. Mutta opettelen treflippin jaoilla. Ei olekaan niin helppo juttu. Nyt tuli... Älä nyt koske sillä kädellä. Instagramissa oli video tänään, missä tyttö pyöritti koripalloa tässä sormen päässä. Teki samalla treflipi. Tyttö. Tai se taisi olla nainen, mutta pyöritikö etusormen vai keskarin? Etusormen ja katsoi sitä palloa ja sitten samalla teki treflipi. Mutta treflippi on ainoa temppu, minkä pystyy tekemään silleen, että katsoo samalla silmiin jotain toista, ettei katso lauta. Joo. En mä saa. Mutta siinä pitää vaan katsoa oikeaan suuntaan, että jos katsoo tonne, niin se menee epävarmaksi. Mutta tonne se menee varmaksi. Tähän hiiflipin silleen. Pystytkö tekemään hiili? No siis, en mä sitten. Mulla ei ole niin hyvä pomppu siinä hiilistä. Mieluummin sitten
ehkä kickflippi ilman katsomista, mutta treflippi on kumminkin semmoinen ihme silppuri, että sen voi niinku vetää katsomaan. Siitä mieleen, on niin paljon catchaa. Mun mielestä, mä en tiedä mitä te olette mieltä, mutta heelflippi on aliarvostettu temppu nykypäivänä. Tiedätkö, jos on joku laini, missä on hänkeä tämmöistä, niin aina niin, jos linja. Pitää tehdä välitemppu, jos on vaikka hänkkä ja sitten on pitkä matka ja taas hänkkä, niin se tekee mieluummin treflipin tai kickflipin siinä välissä, mutta hiili ei tehdä. Ei niin, meitsi tekee melkein aina treflipin, joka tuossa kohta, jotenkin se vaan menee aina siihen, että tre, että se on ehkä sellaista varmempi. Onko hiili sitten vaikeampi? On, se on epävarmempi niin. Sitten. Jos et ole niin Williams. Ei ihan niin Williams, no, mutta kumminkin. Niin Williams, se on niin Williams. Amerikkalainen. Aika seitsanti ammattilaiskenttä. Sehän oli ihan Lappiolla sekin äijä ja sit se yksi päivä päätti, että ei enää. Ja nyt se on semmonen fitness. Joo, ihan niinku Danny Vaitakin tiukemmassa kunnossa. Muuttui hieman erinäköisesti semmosesta niinku pilvenpolttaja rastatyypistä muuttui sellaiseksi fitness jätkäksi, mut silti se heel flippi on samanlainen. Joo. Hei, mä käyn nopea kusimissio tossa vessas pissa toiletissa. Okay. Joo, mites noi hallit? Mä mietin, kun Suomessa on noita skeittihalleja ja sitten on vaikka Turussa Kube-halli ja tuolla Kuopiossa on niin kuin Hakin halli ja tälleen, niin sit meille tuli yksi päivä, kun me oltiin tota skeittauksen jälkeen hengaamassa ja leputtelee, niin mieleen, että jos piirtäis semmosen kartan, että Suomessa on niin kuin Turun halli ja toi Kuopion halli ja toi Kontula ja sit kaikki nää, että ne on tavallaan niinku niiden linnoja, jotka on niinku siellä päävastuussa. Ne on rakentanut itselleen niinku linnan ja sit se Suomen karta. Sit siitä tuli semmonen Taru Seerumusten herrasta niinku hobitti maisema ja sit siellä ne linnat on niiden kuninkaiden niinku noi. Ne skeittihallit on niiden kuninkaiden linnat. Mut se on. Joo, Rovaniemi. Eikö toi Oulussa? Mun mielestä on ihan niinku... Ketkä on niitä, niiden jos hallien kuninkaita? Jos ajattelee, että niinku hakkihan on ottanut se homma haltuun niinku sillä, että vittu... Se on niinku kuningaskunta, sit joissain toisissa hallissa on demokratia ja sit eri tämmösiä politiikkoja. Miten niitä halleja pidetään yllä? No, mun mielestä niinku... Se on kaikista siis, niinku, kaikella kunnioituksella. Se Espoon uusi halli on... Mun mielestä kaikista oudoa ratkaisu, koska sitä voi vuokrata kulma vähän kerralla. Niin, siellä on neljä eri rataa. Niin joo, tästä keltaisesta. Siellä on se skuuttajien, missä on enemmän semmosia niinku, mini-mega-funboxeja. Just puhuttiin Kärän kanssa tästä, että se ei tuu... Racine, se ei tule pärjäämään, kun te tiedätte, talvella Suomessa keitetään sisällä, mutta kesä saattaa olla 5-6 kuukauttakin, kun skeittää aika märilläkin tai niin kylmillä keleillä vielä, niin 6 kuukautta, että siellä ei käy maksavia asiakkaita. Ja semmoisen ison teollisuusrakennuksen vuokra ei ole mikään ihan tuommoinen niin 1 000 € kuussa. Ja työntekijöiden palkat, niin mä voin sanoa, että se on, voi olla yhden kesän jälkeen niin kuin done. Mutta sehän tota, on siis kumminkin tuommoinen uusi halli, että 2012 siellä on se niinku skeittikisarata ja sitten siellä on se skuuttajien rata. Ja siinä on niinku tehty järkevästi, että ne ei niinku mene toisten eteen, kun kaikki tarvii niin. Erilaiset radat. Mikä vitu on kisarata? No siis semmoinen, niinku, että siellä voisi järjestää jotkut skeittikisarata. Niin, mutta tässähän nyt on vähän puhuttiin alussa, että kisu on... Se Hessulta pyytänyt olympiapaikkaa, niin nyt siellä on se kisarata mielessä vaan. No meille, no skeitti... Kisarata, niin kuin silloin kun oli viimeksi SM Tampereella, niin Travis, joka on tästä mun hyvä ystävä, Travis Adams, on Arizonasta kotosi ja paljon niin kuin nähnyt noita Amerikan juttuja. Niin se oli silleen, että samantien, että mä heittoin jo 1998 mallinen kisarata, mikä oli siellä Tampereella. Sitten mä olet, niin no joo, käy kyllä muuten järkeä. Et meillähän on täällä SM-stä 98 rataa niin käytössä joka vuosi siitä lähtien. Niin okei, okay, jossain Tampa, siellä Amerikan
klassisimmassa hallissa. Siellä on niin kuin tietynlainen kisarata ja tuolla terminaalissa on kisarata. Mutta se kisarata muuttuu joka vitun vuosi ja niin paljon, että... Mutta silti se on se 98-mallinen, vaikka se on muuttunut niinku siellä sisällä. Mutta onneksi se on 98, koska 95 vuonna oli vielä ditsi, kurpi. Mm. Ditsi, missä oli kurpi. Ja kelaa Travis ties tolleen sanoi heti, saatto, eikö se ole käynyt niitä säässä. Ditsi, missä oli kaaret, että kaaresta pystyi hyppämään ditsiin. 98. Ne oli hieman. Contest track. Lähtisiköhän Travis muuten tähän ohjelmaan? Joo, varmaan kannattaa kysyä. Siis Travisilla on nyt se uusi firma, toi Matchsticks. The Matchsticks Union. Ah, pitääkin laittaa sponsorimia. Eli noita pipoja ja, tulitikkoja. Jep, niissä on vaihdettava semmonen pätsi, että sen saa repästyä. Sitten vaihdettua toisen, siihen tulee mukana niinku kaksi erilaista. Oho. Tavi. Se on velcro. Ja sit uusi pätsi. Hei. Rajis, 2022. Kyllä, että Kande kysyy kyllä. Tavis varmaan mielellä tulisi mainostaa niinku sitä omaa firmaa. Ja spekuttaa. Siis Travis on sille kuvannut Ronnie Kriegeriä, legendaa, ja vaikka ketä. Kato, kun se on sieltä Arizonasta, se on hostannut vaikka ketä niin kuin, ja kuvannut niitä, kun Amerikassa silloin ne meni toisiin osavaltioihin ja teki niitä demoja, mitä me on katsottu videolta. Niin Travis on ollut siellä se yksi toteuttaa niitä juttuja. Sen takia se on Viliksenkin niin hyvä kaveri kuin se. Ei. Jos sä oot kuvannut Ronnie Kriegeriä, niin... Silloin sä osaat tehdä sen. Joo, ja sitten Travis teki GoProlle töitä silloin Madars Apsen kanssa, eli latvialaisen meidän tutun kanssa, niin teki jotain sitä It's a Mad World, semmoista Madars Apsen kanssa, kävi kiertämään reppuun, niin makso, että sitten niin ammatikseen kuvannut siis videojuttuja silläkin. Ja kyllä. Traviskaan, jos mennään, niin se ei mitään siinä niin kuin ole. On vaikeuksia, kaikki aina tietää, että mun ei esim. Tarvii mun kehnolla kokemuksella alkaa neuvoa kuvaajaa ikinä ja niin poispäin. Mut hauska, mieluummin tekee kahdesta kuin itekseen. Kuvaamisesta tuli mieleen, että mikä sun mielestä sen sun spoteilla pätkässä on pahin tempo? No varmaan se, että mä niinku puhun ja dissaan Donald Trumpia. Veikka, että se oli pahin. Ei sitä oo siinä. Ai ei vai. Se oli jotain. Se leikattiin pois. Politiikka ei kuulu näihin. Ei, niin, no meitsi oli sulla nuoria vihainen mies. Et saanut ihan... No en niin, mutta kyllä se omassa päässä tuntui vähän, kun alkaa miettiä jotain ihan... Mutta hei oikeesti, toi on muuten jännä, kato, jos sä oot niinku skeittaaja, voi olla silleen, niinku, että sä ajattelee aina skeittausta tai tälle. Mutta sit monet skeittaajat on niinku harrastettu myös aktivisteja. Eli ne on esim. Jossain politiikassa niinku aktivisteja ja sitten myös skeittaa. Et se on taas vähän tälleen, että tehdään kahta asiaa samana päivänä. Mutta totta kai, siis sehän on siistiä. Sama se, että... Jos joku menee rullalaudalle johonkin keikalle, niin ei se silti ole mikään niin kuin ammattilaiskeittäjä, mutta se niin, tai näin. Mutta siis skeittauksessa on paljon siis aktivisteja. Se vetää niin kuin jotenkin sitä, vähän niin kuin punk rockia ja muunkin, mikä on niin kuin asennehommia jotenkin. Se on se asenne vetää siinä ja mun mielestä niin kuin, se, mitä se tuli siitä... pätkästä silloin, niin ei se taas tarvinnut oikeasti leikata mitään pois. Arvoin, mikä siinä oli muuten pahin temppu oikeasti. No. Se Espoos, kun se kapenee se täänä ja siitä se Olli. Ja sit mulla oli vielä ne kengät, missä sattui ihan sikana, että varpaat meni tälleen. Niin sit mä vaan jotenkin niinku, se yksi yritys, niinku, sitten oli vielä kylmä ja jotain, että se Olli ei niinku mennyt ekaan. Ja sitten jotain Jambo Jani laitella, että könkkää. Sitten mä kävelen, ne varpaat on jo mennyt tälleen. Sitten kävelen ne portaat takaisin yleensä, ai, miksi valitsin nämä kovat kengät tänään. Ja sitten tokaan se niinku onnistui. Mutta se itse asiassa oli pahin, koska se oli niinku niiden kenkien takia niinku kuumottava. Että jos mä olisin missannut toisen kerran sen Ollien, niin mulla olisi sattunut vielä lisää niihin varpaisiin. Se olisi mennyt vielä niinku... No mä vaihdoin ne kengät sit seuraavan päälle. Eihän sieltä kukaan tullut alas. Joo.
Kyllä sinne sitä flippiäkin mietittiin, mutta varpaat sanoi ei. Käydäänkö ottaa haltuun ensi kesänsä? Tiedätkö semmonen, missä kapenee, että sun on pakko hyppää, kun se on ikkunalaudalla tavallaan mennään ja sitten sen niinku portaat. Niinku, että vähän niinku, vähän niinku front, eikö vähän niinku backside, ne portaat ja sit tota, niin siinä on pakko hypätä, koska se loppuu se tie. Okei. Mut siis sehän on... Se on hieno spotti myös. Mutta aika usein ennen rappusia pitää hyppää, että pääsee ne alas. Niin on, mut tossa silleen... Mulla tulee mieleen... No, jotenkin romanttisessa mitään, mielessä vaan, että se mitä niin loppuu. Mitä kukaan ei tee, niin toi no kompli 7. Niin, 180 no kompli. Se on aika kova. Kyllä Jenkeissä on jotain hullua, mutta Suomessa mä en ole, koska no kompli on vaikea tehdä, jos ei sitä osaa silleen, että se lähtee mukaan. No kompli on vaikea tehdä portaasta alas. On. Se on niinku... Mut sit se on vielä vaikeampi, se suora no kompli mun mielestä, kun mä oon nähnyt jossain videolla, että joku hyppää portaista ristiin sen niinku kaiteen, se hänkä yli. Joo, se pitää jotenkin... Niin se niinku, kun se ei saa edes osua tähän, että se niinku, kai saa osua tänne, mutta jos se osuu tähän, niin tulee muistella, mutta ees keittauks kuulet tulla mitään muistelmista. Stop hitting yourself. Mut sit tota... Niin kun se suora on niin kun vielä jotenkin vaikeampi. Sitä piti ihan silleen, että mä teen yhden ja kuvan, että katsotaan näyttääkö samaa kuin video. Mutta se 180 oli enemmän meitsi omaa kuin... Suora no-kompli 7. Siis en ole tehnyt, mutta se 180 no-komplia, mikä siinä oli, niin se on paras, mitä mä oon tehnyt ikinä. Se on kyllä kova. Tähän mennessä. Se on kyllä. Mika Posli, entinen... Statumin tiimiläinen ja Armani ja muiden panopiilien kanssa. Sehän oli Suomen huippu, no, suoras no-komplis. Ai, Bosli oli se. Se näin korkeeta. Se vaan niinku jotenkin pongautti sit just tähän kohtaan ja nosti jalalla sen ja heitti alle. Se oli kyllä huippu. Ja varmaan ainoa, joka on tehnyt ho-ho-plantti. Tiedättekö muuten pojat, mikä on ho-ho-plantti? On se tota niin käsin seisonta. Siellä verti hyllylle ja sitten siitä takaisin. Sulla on jalka. Tekki on jalkojen päällä. Ja sä menet molemmille käsille maassa ja sitten otat jonkun grabin. Yleisimmin otetaan muuten ja sitten sinne tuodaan alas. Vaikea temppu. Kyllä. Ihan varmasti. Tää on se just, että pitäisi osata seisoo käsillä seinää vasten. Ottaisit se taas Stalefish. Säkin on Stalefish Mikä. Mä luin muuten äsken vanhaa slämmeä. Mikä? Sole poka Mikä. Mä luin äsken vanhaa slämmeä. Äsken luettiin vanhaa slämmeriä vuodelta. Ja tää oli se Jope Ruonan sun jutus. Äsken luettiin vanhaa slämmeriä vuodelta 99, missä oli Rajakankaan haastattelu. Se teki skeitillä minilampissa frontside Stalefish. Yksi vaikeimpia skeittigräpejä mitä on. Niin jo. Ja mies väitti, pitää ylettää se. Mies väitti, ettei nykyään enää taivu. No käsi lyhentynyt. Mutta siis oikeasti se on aika paha, koska en mäkään niinku ikinä ole tehnyt sitä. Tai siis en mä olisi miettinyt, en mä mikään hirveä niinku old school niinku kaari jätkä olekaan, mutta tota, olisi se makea osata. Mut ei se on kyllä yksi siisteempi kräpejäkin. Mutta. Kyllä mä oon ottanut aina siitä etupuolelta. Kyllä mä metod ainakin tein, mutta en mä tiedä, en mä osaa sitäkään niin hyvin. Se pitäisi vetää hakea polvet koukkuun. Niin. Se metod air. Niinku. Avometo. Miten sä haluaisit, että Suomen skeittitulevaisuus olisi? No toivottavasti niitä SM:ia voi järjestää ja sitten noita jotain pro-skeittejä. Ne oli parhaita. No kyllä meillä on toi Helsinki-Henrainen. Mihin ehkä vielä jotenkin semmoinen, että se kun oli siellä Nordiksen jäähallilla, niin se tekee siitä semmoisen... Ehkä ne spottijutut ei ole ihan niin haippi. Niin ja se sitten semmoinen. Mulla on se, että tiiätkö, mulla on koko köö. Spottijututhan on niin haippia oikeesti. No siis toisaalta, mutta toisaalta se niin kuin, tunnelma oli ihan erilainen niin, siellä jäähallilla. Jos saa muistella, vuonna 2000, proskeitis, Vallely, Pam Markera, Ryan Danni, koko Girlin tiimi, koko Girl Skateboardsin tiimi. Nyt kun sä menet tuonne Helsingin Hayride, tuo ranskalainen Antisin Pro on taas täällä. Ja Maran Sapse, kiva nähdä kaveri, mutta sitten siellä on ne samat viisi naamaa. Sitten Monster Energy on tuonut sen. Meitsi oli silloin, kun vedettiin Ponkesille, niin toi Pauli Varoma maksoi meitsin sinne Ponkesin puolesta. Oli silloin niin kuin, vähän niin kuin team manager. Joo.
niin sitten tota, siihen proskeittiin, missä oli Andrew Reynolds, Spanky ja Jerry Shue. Joo, mäkin olin siellä. 23. Niin mä olin 11 siinä, sitten yleensä pääsee 10 finaalista, mä olin tuossa päässyt säälistä tänne 11 tota, finaaleissa, eli mulla onnistui joka rannissa kaikki. Joo. Ja sitten mä sain vielä 550 vai 600 euroa. Sitten se ponkesi Paulille silleen, että hei, ne on sulle, sä saat pitää ne. Sitten mä olin vaan silleen, niin. Niin kun sai jonkun yhden vuokran kuitattua mulla just siellä, rästissä. Niin... Niissä kisoissahan oli Arto tuomaristus. Ja sitten sit tota Jerry Shue meni ohi, niin tiedätkö toi tiikerin balsami löyhähti silleen. Tiedätte sitten sen, mitä laitetaan. Niin kun, niin aina kun Jerry Shue meni ohi siinä boksin päälle, niin tiikerin balsami tälleen. Ai, onko sulla joku paikka paskan? Haiseeko se aina tiikerin balsamilla? No ainakin silloin siinä, se oli vielä se Hanoi Rocks Pro Skate. Okei, vittu. Tää on nyt niinku, siis silloin oli Hanoi Rocks Skateboard. Ja me siis fanittaa muutenkin sitä bändiä, mistä puhuttiin aiemmin. Niin sit mä sain vielä sen 5 vuodessa lisäksi palkinnoksi niinku Andy McCoyn Pro Model teki. Onko sulla tallessa se? Ei, kun mä myin sen sit vielä keräilijälle siellä Ponkesissa. Siis silloin mä olin junnu ja mä olin ihan PN, niin kuin kaikki myydä. Mutta tota, siis siinä oli Michael Monroe ja Andy McCoy niin kuin pro-modelit. Se Andy oli vielä semmoinen vitun makea taide, niin kuin maalaus. Vähän semmoinen valuva juttu ja pinkki, niin kuin se pohja ja sitten Michael Monroe. Niin ne niin kuin pyöri siellä kans silloin. Ja sitten se oli lopuksi Hanoi Rocksin keikka siellä jäähallissa vielä. Kun ne kisat loppuivat, silloin finaalipäivä. Ne heitti yleisöjoukkoon yhden dekin. Sieltä joku haastis, missä on Andrew Reynolds ja Michael Monroe silleen pössistä. Kai molemmissa pillifarkut, samannäköistä rokkari. Reiskaa. Joo. Ja sitten Reiska teki vielä Sweet Sollien siinä runnissa semmoisista isoista portaista. Reynolds sehän tuli sen takia, vaan Hanoi Rocksin takia vähän niin kuin, että se saatiin sillä mukaan tuonne kisoihin. Niin? No salee. Mutta kelatkaa mikä spektaakkeli vittu. Andrew Reynolds, Hanoi Rocks, vittu, Nordiksen jäähallis Helsingissä silleen. Mut sit siisti yhdet proskeetit, mä en muista mikä vuosi. Mut Kaukonen järjestänyt. Jenkeistä oli tilattu Steve Olson-niminen kaveri Suomeen. Jengi on heti, jees, nyt tulee se Sortiisin pro. Te tiedätte se, mikä nykyään. Niin, kun on kaksi Steve Olsonia. Sit sinne tulikin se 60-vuotias puulia ja meitsi oli... Ja ne on ihan erinäköistä aamulta. Jees, mä oon ihan, että näin tämän pitää mennä. Kerroinkin on mua, kun mä oon halunnut kapalleroin ja muita tänne. Ei tuu. Niin sieltä oli joku soittanut jo, että onko siellä Steve Olson jo, että... Mutta luulit sä sitten, että se on se Shorties vai se? Luulin mäkin, mutta sit kun mä näin sen siellä käytävällä, mä juoksin heti, että hei, et, siistiä, että tiesit sä muuten, että tänne piti tulla se Shorties. Tiedätkö, oli enemmän mielissään siitä, koska joo, se oli just se oikein kuulija. Steve sanoi, että joo, mutta on aika usein sekoitettu siihen. ja se on semmoinen niin erinäköinen, toi Steve oli semmoinen niin rokkari ja toinen on semmoinen... Näin isot niinku silmälasit ja semmoinen ihan miten sattuu tukka ja tosi baggit housut ja kaikki ihan erinäköinen hahmo se toinen. Kumpikin niistä, niinku oikeesti se striitti Steve Olson, niin sehän oli ihan vitu kova. Oli, mutta nykyään niin se on oli ihan kuultamalla. Se teki. Juo jotain muutakin kuin maitoa. Niin, no. No mutta oli kyllä siisti. Kauramaitoa. Oli kyllä siisti tommonen juttu. Jep, se oli kyllä hämmentävä. No, me aina mietittiin, että kumpi Steve Olson, että kuka. Kaukonen. Mikko Kaukonen, se... Järjesti nämä hanoidokset skabat. Sitten Kaukosen kautta päästiin seksimessullekin joskus ilmatteeksi. Niin, ja sitten täällä on ollut... Kyllä on vähän erilaiset aktit. Chris Haslami on ollut Suomessa. Kela mitä kaikkia täällä on ollut. Nyt tulee vaan Euroopasta jotain niinku... No silloinhan siellä oli jossain Pro Skateissa oli joku ihme Osiriksen tiimi, että ne ajoi Hummerilla sinne keskelle sitä jäähalli niin sisään Hummerilla, niin että sieltä tuli jotkut ruskeat jätket tälle. Sitten oli totta, niin kuin, että okei, tää on Amerikan meininki, niin kuin, että näin sitä tullaan, että näyttävä sisätulo, ei tässä mitään. Oli se kyllä siistiä aika. Mutta sitten... 97 SM-kisoissa. Olisiko se ollut just Karim Campbell tai joku, ja tuli vain Hummerille? 98 SM-kisoissa oli Toni Magnusson. Tämä kuin Action. Mä en tiedä, sanoiko Toni Magnusson sulle mitä. Se on se ruotsalainen Bertti-legenda. Joo, Bertti Hostlin skateboardin perustaja. Niin se oli Ruotsissa käymässä, niin se oli sitten... Fakt. Se tuli sama reissu. Kun se tuli laivan satamaan ja se sai kuulla, millainen ramppi siellä on. 2,5 metriä korkea Pepsi-logolla varustettu
iso miniramppi, niin se oli melkein, että voiko tämä laiva lähteä takaisin Ruotsiin. Mutta sitten se tuli sinne, se kuvasi ihan sikana, kun oli, siellä oli kaksi semmoista niin kuin ditsihyndää, puupunnevet joku 8 metriä pitkän käpi oli, se kuvasi kaikki. Sitten ne heitti kamaa sinne, mulla on Osiriksen läppi-CD himas, Osiriksen pattereet oli. Mun piti heittää ne roskille, kierrätykseen ne patterit, kun ne alkoi jo turpoa. Ja sitten ne heitti puolikkaita kenkiä, niin kuin joku sai oikein puolimaan, se oli tuon muskan joku Osiris. Mutta oli kunnon Made meno. Made friends with one pair of shoes. Mutta oli kunnon meno, tietysti aikana. No joo, kyllä, kyllä. Ja siis toi oli oikeasti tehty aina silleen, että siinä oli kyllä haippia. Siinä oli haippia. Joo. Joskus voi tehdä tapahtumia varmaan ilman haippia, joskus voi mennä haipin kanssa, mutta silloin oli haippia. Ja sitten kaikki ne kilpailijoille oli aamupalat jäähallilla. Siellä oli ne samat ovi niin oli, sanoi, että no, joo, ilmaiset ampalat kuului siihen osallistumiseen. Ja sitten se yksi poke oli, että mihin sä viet noin 3 jukurttia, että ymmärrät, että tuolla on 500 muutakin osallistujaa, että viepä ne 2 siihen takas. Sitten se 200 oli, okei. Tiedätkö, jengi. Alkoi hamstraa. Ja muistatteko te, mitä kävi SM-kisojen jälkeen? Mutta osa oli niin köyhiä, että ne olet vienyt kotiin. Muistatteko te, mitä kävi SM-kisojen jälkeen aina? Mikä aalto tuli sen jälkeen? Kaikki oli kipeänä. Tiedätkö, kun otettiin niitä juustoja, niitä paljain käsi, paskasilla käsillä. Kaikkiaan oli aina SM-kisoja. Mä olin aina SM-kisojen jälkeen muutama päivä, niin mulla oli flunssa. Okei. Okay. Eli sen takia niin hygienia-asioita kiinnittää huomiota. Mieti, kun niitä juustoja, niitä, kun ei ollut mitään, kun osa otti niillä haarukoilla niillä, mutta sitten mä tiedän, käden siihen. Ja, mutta se oli siistiä aikaa silti. Ja edelleen Kaukonen, se on suuri mies. Kyllä, joo, se on niinku se hefe. No niin, mutta nyt alkaa olla aika hyvässä tikissä taas. Mulla oli rasitusvamma tuossa kuukausi takaperin, että mä putosin semmoiseen rinteeseen vähän niinku ilman skeittiä jaloilleen tälleen niinku semmoista hypystä. Ja mulla mäsähti toinen jalka, niin mulla oli 2 viikkoa niinku turvonnut tää koko jalka. Sitten mä lainasin jo kaveri äidiltä niin kuin kävelykepin, en mä käynyt missään sairaalassa. Se tuntui semmoiselta rasitusvammalta. Ja sit mä vedin sillä kepillä 2 viikkoa ja sit mä aloin tekemään sillä tasapainolaudalla niitä niin kuin semmosia harjoituksia. Niin se turvotus kun lähti, niin mä pääsin nyt niin kuin takaisin. Tai sille tosi kiitollinen, ettei mennyt pahasti paskaksi mitään ja tälleen. Ja sit mä kävin vielä yhden kerran fysioterapeutilla, niin se oli silleen, että ei mitään, että jatka samaa mallia. Tämä on semmoinen pikkuvamma, missä kestää paranee 2-3 kuukautta. Niin nyt alkaa olla takaisin. Nyt mä pystyin 2 päivää sitten taas. Meni sitten manuaalisesti treeflippi, kun ne lihakset oli takaisin jäykkänä. Tiedät, silloin jos on paranemassa se toinen lihas tuntuu löysältä, niin ei ole sitä tiukkaa suorituspieteettiä tai jotain. Ei ole sitä tehty, mistä se lähtee. Niin sitten se yhtäkkiä se tempu aikana niinku tulikin takaisin ja sitten se meni ja sitten mä olin silleen, että wow, tosi kiitos. Mulla tuli heti mieleen, että eikö osa skeittareista onkin semmoisia, että ne, kun mä oon taas semmoinen tällä jäljellä, että vähänkin sattuu, niin mä menen jo heti, koska se voi vaikuttaa mun loppuelämään ja mä en pysty skeittämään. Mutta kun sä sanot, että sä oot tippunut jostain 3 metristä, ei tässä ole mitään. Toi oli ihan pieni okay, pudotus, mutta meni ohi skeitiltä vaan jaloilleen, mutta siis ei mulla oli kokemusta, että tää nyt vähän tälleen, sit mä mietin, että toi korona-aika, että ne on varmaan ihan tukossa ne niinku sairaalat, en mä viitin mennä sit turhaan niinku jonottaa. Mut näin tällä kertaa, mut se ei se muistuttanut mistään vanhasta eikä mistään ja sitten vaan. Eikö niinku mitään tullut semmoista vanhaa? Ei tullut, että se on aina kun se on niinku uusi vamma tai erilainen, niin se on silleen, että se ei muistuta mistään vanhasta. Mut sitten siinä kestää vaan aina ne lihakset niinku päästä. Kun ihmiskeho on jotenkin niin fiksu, että se ei anna edes niinku niiden lihasten jännittää, jos sulla on jotain siellä nivelissä tai jossain, tai venähdystä tai jotain tai semmoinen. Niin aivan. Sitten vasta kun se lihas alkaa jännittää, niin sit vasta menee se tiukka temppu, mikä pitikin, mikä oli ennistä osannut. Niin. Mutta joo, toi vaan mieleen. Hyvä, että hyvä, että oot kondiksessa. Jep. Pitäkää huolta itsestänne. Never oikeasti. Take anything granted. Pitäkää huolta itsestänne. Ja kuunnelkaa omaa kehoa. Ja tämä oli
Tökkää kolinaa. Näemme seuraavassa jaksossa.